No jälleen kaunis perjantai-ilta. Jartti on yllätys treffeillä. Treffeillä ja yllätys just lähetyksen aikaa. Niin, Jarppi, missä sä oikein oot ja kenen kanssa? No siis mä vein tän deittailun ihan uusiin sfääreihin ja me noustiin suoraan katolle, nimittäin Maikkarin katolle. Me ollaan tässä studion yläpuolella. Itse asiassa mä oon noista mun aikaisemmista deiteistä oppinut sen, että vaikka mä kuinka puhun ja puhun, niin mitään ei tapahdu. Sen takia me mennään tänään suoraan actioniin, koska Jameskin on Arnold Schwarzenegger action miehi, eli hypätään katolta. Vai mitä? Todellakin tähän, tähän. Huikee oli Jamesin hyppy. Mä en tiedä minkä liiriin mä oon itse nyt laittanut, kun mun pitäis ilmeisesti hypätä tuonne peräs. Täällä hyppää! Jukka huutaa tuolla, että täällä hyppää. Voinko hypätä? Jes, ei mitään. Sitten nähdään katkon jälkeen. Tiedätkö mikä se on, kun yksi bossalainen hyppää katolta? No mikä? Hyvä alku!